Tämähän nyt on ihmetyyppi. Siltä revettiin kynnet peukalosta, eikä se tunnusta mitään. Sanoo vaan, että ei pää mene vikaa kynnen alle. Onko täällä Suomessa mitään kunnollista kidutuskeinoa? Kyllä, löytyy. Voi taivas. Meidän Pepe kun riisuu kengät, niin asia. Mitä se tohtori majailee? Minä tiedän. Lopettakaa! Minä tunnustan! Minä vien teidätkin!